Ei, hei. Mä tupakkaan sen. Ei ole. Eikö se ole reikiä? Ei ole. Onks me tulla kyyti? Ei kiitos. Ei kiitos. Ota vittu matkaneikeri mukaan vittu. Olen töihin menossa. Töihin ei menossa? Pääse. Ota vittu töihin mukaan vittu. Mä teen sun kanssa töitä vittu. Tehdään puoliksi. Pistä haku. Haara. Paperit täyttää.